Neuvota tää video ja tilaa meidän kanava. Ja vappuna perjantaina meidän Insta-live on kello 10! Moi, mä oon Elina. Ja mä oon Sofia. Ja tervetuloa mukaan meidän En ole koskaan haasteeseen. Wow, eli sä voit kans pelata mukana. Ja tää menee siis silleen, että meidän äiti kysyy meiltä jonkun kysymyksen, että vaikka oletko koskaan varastanut kaupasta? Tai jotain tällaisia kysymyksiä. Joo, tai ei. Joo. Tai ei. Ja myös sitten tää on siis en books never have I ever. Joten me ollaan varmaan, että onko tää en ole koskaan vai olenko koskaan, mutta niin kokeillaan nyt tää. Me ihan aluksi tiedetään, että pitääks me niinku, jos on vaikka oletko koskaan tai se en ole koskaan, vaikka just esim. Varastanut kaupasta, niin onko silleen, että ei, en ole, vai silleen kyllä, joo, toi on totta, että en ole. En mä tiedä. Entä jos meidän äiti kysyy silleen, että oletko koskaan, niin sit se on selkeetä. Kyllä me voidaan laittaa ei tai joo. Mutta te nyt opitte meistä siis uusia asioita, ja nyt aloitetaan. Ja me ei siis tiedä näitä kysymyksiä etukäteen, että ollaan varastettu kaupasta, oli vaan esimerkki. Mutta jännittää tosi paljon, mitä näitä kysymyksiä okay. on. Nyt aloitetaan. Aloitetaan. Nyt on eka rundi. Ei, mikä se on? En ole koskaan pyörtynyt. En ole koskaan pyörtynyt. Mä en oo koskaan, mut kerran mä yritin prankata Elkkua, että mä oisin feikki pyörtynyt, koska mä haluaisin nähdä sen reaktion. Siis kun Sofa on prankannut mua niin monta kertaa, niin siis mä en enää luota suvi, jos se niinku, vaikka silleen, niin vaikea se pyörtynyt, mä silleen, Sof nyt vaan tekee jotain. Siis mut jos se joskus oikeesti pyörit, niin siis mä en tiedä mitä mä oikeesti teen, kun siis kerran, kun me oltiin ulkona leikkimässä, niin Sofa silleen meni tälleen. Ja sitten Sofa oli prankannut mua niin monta kertaa, niin sitten mä tiesin, että se oli prankki. En ole koskaan liftannut, eli mennyt jonkun tuntemattoman kyytiin autolla. Ollaan, kyllä me ollaan joskus. Mutta se itse tarjosi sen, kun me oltiin just niinku tultu Amerikassa, me oltiin tosi pieniä ja me oltiin myös meidän äidin kanssa. Ja silloin oli tosi niinku sato ihan sikana. Sitten meidän piti kävellä. Mut kun satoi niin paljon, niin meillä ei siis ollut autoa eikä meillä ollut mitään bussikorttia, kun meillä ei siis ollut paljon rahaa silloin siihen aikaan. Niin sitten se moi ihana Kristiina tuolta Hollolasta, niin se tarjoutui viemään meidät kotiin. Mutta me siis vielä muistetaan se, eli Kristiina, jos sä katsot tätä, niin kiitos tosi paljon siitä. Mut joo, ollaan. Eli me ei tunnettu yhtään sitä Kristiinaa etukäteen, että se vaan näki meidät siellä asemalla, me vaan näytettiin niin epätoivoisilta, että ja sitten se heidinkin se, että mihin te olette menossa, että mä heitän teidät. Niin, ja siis siitä lähtien meidän äitä niinku aina heitteli, jos on nähnyt jotain sellaisia tyyppejä. Niin, jotka tarvisikin. En ole koskaan ollut ihastunut. Kyllä, molemmat on ollut joskus ihastunut. Joo, me molemmat ollaan. Mutta eikö tyyli kaikki ole joskus ollut ihastunut johon? Niin. Kaikki kyllä ei ole. Mutta me ei kerrota kyllä keihin. Ei. Okei, noin, nyt me tiedetään. En ole koskaan saanut sähköiskua. Siis kaikissa on saanut joskus sähköiskua. Mä en itse niinku saanut sellaisia niinku jättisähköiskua, mutta mä oon saanut sellaisen niinku pienen. Esimerkiksi toisesta tälleen. Niin, tai arvitkaa mitä. Kerran kun mä olin rullaluistelemassa, mä kosketin yhtä kukkaa sellaista kasvia, ja mä sain sähköiskun. Voitteko te uskoa? Kaikinen kasvi. Siis kerran mä en tiedä, missä me oltiin, mutta oli joku semmonen paikka. Joo, paikka. Ei, mä otin tuolla Emasportilla itse asiassa. Niin sitten kun oli semmoset, se tyyppi, joka opetti meille itsepuolustusta. Hei, muuten käykää katsoa sekin video. Niin sillä oli semmoset tosi sähköiset kengät. Ja sitten se, kun se maa oli semmoista niinku tosi sähköistä kans. Niin sitten, siis joo, kerta kun koskettiin, niin sanoin, En ole koskaan ollut tikattavana sairaalassa. Mä oon ollut, kyllä. Mä en oo ollut. Siis mä en oo niinku koskaan, vaikka mä oon tosi sellainen niinku tosi villihurja pää,
niinku koskaan niinku me digitaksteisellä niin, että mä en koskaan. Siis vaikka soffa on niinku ihan sika hurja päin kaikkea, niin niin mä hypään niinku 5 metristä 5-vuotiaana. Mä tein kaikkea tuollaista hurjaa. Veteen. Ja veteen, tietenkin. Mut siis joo, että mä en oo koskaan ollut digittävänä, mutta se rauhallinen introvertti on ollut jo 2 kertaa. Joo, siis just kun me oltiin, mulla taitaa olla vieläkin arpi siitä, se on tässä nimettömässä. Siis kerran, kun siis mun ekat ikinä Suomen mestaruustanssikisat, niin me oltiin just menossa siihen junaan, niin sitten me oltiin tulossa pois meidän autosta, niin sitten mä unohdin mun ton maskotin, eli semmosen pehmolelun sinne autoon, niin mä olin ottamassa sitä, ja sitten mun äiti vahingossa laittoi sen oven kiinni, niin mun sormi jäi sinne auton oven väliin. Niin sitten mun äiti siis, silloin meillä ei ollut mitään semmoista, että pip pip, vaan auto, ja sitten ovi aukee, vaan meillä oli itse avaimet, jotka piti ihan avata, niin meidän äiti joutui niinku vaan katsoa sieltä sen kasista silleen, apua missä se on, ja tietenkin kun on se mun jättipanikki päällä, niin sitten siinä kesti vielä kauemmin, mut sitten, siis sitten kun mä katsoin mun sormen, mä olin silleen, mut siihen me mentiin silloin digi. Ja sitten Elfi on tarvinnut siis sen äänen ekat kisat, niin kun se on jättipaketti sormessa. Siinä. Sä mut onneksi mä olin enkeli, niin se ei oikein silleen haitannut. Ja muistatko, että ne laittoi ne vielä ilman puudutusta, kun ei ollut aikaa, että se vaikuttaisi. Joo. Siis mulle laitettiin ne vielä ilman puudutusta, kun siis se puudutus ei ehtinyt vaikuttaa, kun meillä oli oikeasti niin kiire silloin. Jäikö. Mut siis se toinen kerta oli se, kun mä olin tuolla meidän koulun pihalla, ja se oli siis semmoinen niinku 2 metriä korkea, semmoinen tanko, jos kaikki kieputteli. Niin sitten mä olin siinä päällä silleen tälleen näin, että se tanko oli tässä ja mä silleen olin tässä. Niin sitten mä silleen aloin menee eteenpäin tälleen, ja sitten mä tipuin pää edellä semmoiseen kivikkoon. Joo, eikö sulla... Mulla ei vielä taida vielä olla. En ole koskaan kokenut paranormaalia kokemusta. Eli jotain, mitä ei voi selittää, niin kuin joku kummitusjuttu tai joku aave tai... Joo. Ollaan. Kun meidän ihanat Pariisi-ystävät oli meillä kylässä täällä Suomessa. Eli meidän vessamaivassa oli siis semmoinen lukko, jonka meidän äidin parasista oli laittanut. Ja siis se yhtäkkiä meni vaan itsestään lukkoon. Kukaan ei ollut siellä, kaikki oli olkkarissa. Se itsestään vaan siellä sisäkautta meni jotenkin lukkoon. Wow. Ja sitten se piti ottaa siitä pois se koko lukko. Ja nyt meidän toisessa vessassa ei ole nyt lukkoa. Et se oli niin jumissa, että me ei siis kukaan ei saanut sitä millään avaimella auki. Et meidän piti ihan soittaa niinku huolto, niin et siis sitten... Ne otti sen koko jutun siitä pois, mutta siis tota ei voi millään logiikalla selittää. Ei niin. Et se ovi meni itsestään lukkoon sisäpuolelta, vaan kukaan ei edes ollut lähellä sitä ovea. Wow. Ehkä se kummitus kävi vessassa ja sitten se ei ehkä osannut avata sitä lukkoa, niin sen piti laittaa se lukkoon, että me otettaisiin se pois ja se pääsisi niistä reijistä ulos. Ja meillä siis aina välillä käy silleen, että vaikka jos mikään ikkuna ei auki tai kukaan ei ole siinä lähellä, niin mä tiedän päällä tippuu joku tai niitä joku niinku siirtyy. En ole koskaan omistanut Treehouse-puumajaa. Ollaan omistettu. Me ollaan omistettu, kun me oltiin Amerikassa. Meidän isä siis oli rakentanut semmoiseen puuhun, semmoisen tosi kivan puumajan. Ja siitä tuli sitten semmoinen liukumäki alas ja sitten sinne meni semmoiset tikkaat ylös. En ole koskaan ollut muotinäytöksessä. Joo, on ollut. Mä olisin muuten ollut, mutta kun mulla oli mun orkesterin leiri. Joo. Mutta siis mä olin siis siellä meidän äidin kanssa tuolla Niendain muotinäytöksessä. Ja siellä mä haastattelin. Joo, silleen päin. Joo, mä haastattelin niitä Niendain tyyppejä ja sitten mä kans näytin sitä kivaa Niendain haalaria. Se oli tosi kiva kokemus. Hei, tää on hyvä. En ole koskaan ollut jumissa hississä. En oo ollut, mutta Soppor on ollut. Silloin vielä yksi mun parhaista kavereista asui meidän yläkerrassa. Niin sitten
Mä halusin niin kovasti päästä niille. Siinä mun mummo oli painanut, että me mentäis meille. Siinä mä yritin painaa, että me mentäis vitoskerrakseen. Niin sitten ne painoi niin tyyli samaan aikaan. Ja sitten kun meillä on semmoinen vanhan aikana hissi, että ei ole semmoista, että jos painaa kahta samaa, niin sitten menee ekat sinne neloseen ja sitten vitoseen. Niin sitten se jumiin. Ja mä olin jumissa siellä ehkä jotain niinku tunnin. Niin ja Sofilla oli ihan hirveä vessahätä. Ja siis meidän äiti soitti Sofille sille, että pissaa vaan housuun. Ei se ole niin iso asia nyt, jos pissaa vaan sinne housuun. Mutta ei Sof halunnut. Siis, Sofi, siis ne oli jumissa sille siinä välissä, niin kuin vitoskerroksen ja neloskerroksen välissä. Et näki niinku puoliksi sen hissin siellä ylhäältä ja puoliksi alhaalla. Joo, se on jännittävä kokemus, mut joo, mä oon. Mä en oo kuullut. Elku ei koskaan, mut mä oon. Elku, mieti kuinka pelottavaa ois olla pilven piirtäjässä. Järjumis. Toi ois ihan sika pelottavaa. Okei. En ole koskaan ollut puhelimella 4 tuntia putkeen. Ja toivottavasti tekin pelasitte tässä mukana. Ja toivottavasti teillä oli kiva, kun te katsoitte, kun me kerrottiin salaisuuksia. Mutta kyllä, peukuttakaa tämä video, jos tykkäsitte. Ja tilatkaa meidän kanava, jos et ole vielä tilannut. Ja kertokaa teidän kaikille kavereille. Ja seuratkaa meitä Instassa ja TikTokissa. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka!